Nyt mä pelaan takaa. Nyt mun oikein paljon. Tänään mun lapset... No niin, nyt mä menen tekemään jotain siis. Mä pitää vähän soittaa mun naiselle, että me mennään tonne meidän toiselle kodille. No niin, vähän pakko on kiireinen päivä, että me päästään meidän toiselle kodille. En mä tarvitse mitään pakkausta, koska meillä sillä vain käymässä ehkä olla yöksi, mutta me ei tarvita mitään muita vaatteita. Kun me vaan pärjätään, niin sillä kun me vaan käydään siellä vähäksi ajaksi. No niin, nyt mennään. Nyt mä oon täällä toisella kodilla. Mulla olisi vähän mielessä, jos mä olisin täällä istunut vähäksi. No niin, nyt tehdään vähän liikuntaa. No niin, oli täällä yöksi ja no niin. Ei varmaan tänään kerkeä mitään. Moi. Tytöt, mä nyt täällä teen liikuntaa. Okay. Mennään nyt 4 yläkertaan. Mennään yläkertaan. Joo, painetaan kerros 2. Kerros 3 ei paineta. Kyllä me tiedetään jo. Niin. Siihen päästiin. Siis olemme siis teillä yöksi. No. Joo. Kumpi teistä haluaa nukkua mun vieressä? Mä voin nukkua hänen vieressä. No niin, hyvä. Mitä me voitais huomenna tehdä? En tiedä. Sama. Joo, keskustellaan nyt vähän aksi. No niin, mulla oli sulle asiat. Meillä pitää maksaa siitä meidän toisesta kodista, koska meillä piti maksata jo eilisestä, mutta kun me ei kerättä maksata. Mutta sä et sanonut mulle mitään siitä. No niin, en mä voi nyt siitä nyt tehdä mitään. Mä maksoin jo. No ethän. Joo, et. No miksi tässä sit mun puhelimessa lukee, että on maksanut mitään? Teillä pitää nyt teidän talo pitää myydä pois jonnekin muualle tyyppeille. No ei pidä. No mä kuulin sen sun puhelimesta. No niin, mä maksan nyt heti. Maksattu. No hyvä. Me ei olisi joututtu asinamme entisessä vanhassa talossa. No niin. Siis äiti, pääsikö mun kaveri meille tänään? Mutta ei se nyt tänään pääse, mutta kun sun pikkusiskoilla on kaverit nytten, mä nyt sovin sunkaan, että sulle vaan pääsee huomenna, kun sun pikkusiskon kaverit ovat lähtenyt kotiin. Melkein, no ihan sama, en mä nyt halua mitään yökyläilyä. No niin, just arvasin. Joo, me mennään nyt tähän aikaan nyt kauppaan. Ok. Hyi.
Elä nyt hermostu. Sä et vaan pääse. Kun sä oot aina silloin, sä tykkäät mun pikkusiskoista eniten, kun mä en melkein ikinä saa kavereita yöksi. No saat sä nyt tänään, jos sä haluut. Ihan sama, ema kiinnostaa. Koitetaan. Koritaanpas nyt tää asia. Me luvataan, että nytten säkin saat tehdä mitä vaan sä haluat. Riippuu se, että sä teet kaikki, mitä me sanotaan sulle. Ok. No niin, me nyt lähdetään kauppaan.